kengät täällä? No, mitäs se mennään nyt, kun se joulupukki, tuleeko se, kun ei ole lunta? En oikein tiedä. Niin. En tiedä. Eiköhän se tule postipaketit. Kyllä mä luulen, että se tulee. Niin. Sä voit tänään kysyä paremmin sitten, että tuleeko se, kun sä lupasit tulla täällä käymään. Niin. Onko se helikopterin vuokra? Mä en tiedä, vai tuleeko mönkkärillä. Sekin on mahdollista. Niin, no. Ei voi tietää. Niin. Peräkärrin laittaa niin. Lahja. Se olisikin hienoa. Olet siinä kattelet. Hymyile, tytti. Tytti. Siinä kauniisti. Otatko kengät pois, Lee? Joo, mä laitan ne tähän kakkeen. Joo, laita se. Tämä on oikeastaan meillä ensimmäinen joulu, mikä me ajateltiin viettää nyt täällä, kun me asutaan Auolla, siellä on hyvin hiljasta, niin täällä on enemmän niin kuin kavereita kumminkin. Sitten lapset on isoja, niillä on omat perinteensä ja niin. Omat lastensa lapset ja heillä on ne omat. He käy usein tässä, tänään on käynyt molemmat, pojat on käynyt katsomassa ja sitten meillä on täällä nyt sitten kuusi ihmistä. Niin vietetään vähän semmoinen niin kuin nyyttäri joulu, että on kinkkua ja on monta laatua kalaa ja perinteiset laatikot ja nyt musta tuntuu jotain, mä näen tuolta ikkunan takaa jotain. Nyt sieltä taitaa tulla. Terve! Moi! Mitäs Leevi? Kivaa. Oletko odottanut mua? Jaa. Tiesitkö, että mä olen tulossa? Joo. Et tainnut tiedä. Täällä on kaksessa. Jaha, siellä oli tommonenkin. Joo, kuvaaja. Teillä oli vieraita. Sä taidat olla oikein semmonen erikoismies. Joo. Tässä olis sulle tommonen pieni... Kiitos. Pieni tuliainen. Jää. Oletko ollut kiltisti? Joo. Sä oot sit ansaitu sen. Pienen lahja. Mutta kun mumma ne paperit ja nää pois, niin sä saat vetu, kun mummalla on toi aito tuli tossa. Niin. Oliko se yhtään laulumiehiä? Niin, sun piti laulaa joulupukille, hei. Ai joo. No niin. Laulappas. Joulupuu on rakennettu. Joulu on jo ovella. Napusia ripustettu ompikuusen oksilla. No niin, hyvä. Hienosti meni. Leevi on mun keskimmäisen pojan poika. Ja viettää nyt tän huomisen asti täällä mumma ja joken luona ja joulua. Ja sitten lähtee huomenna niin Turenkin papan ja mummin luokse. Niin. Joo, minun... Kun yhdistyksen omat pikkujoulut oli, mutta sitten itsessään Hämeenhelmi ei järjestä sellaista joulujuhlaa, että nyt tehtäisiin jotain varsinaisia juhlia niin kuin täällä. Että me, jotka ollaan täällä, niin ensin jouluaattoa aamuna, niin syödään yhdessä tuolla ylhäällä joulupuuro ja sitten illalla mennään joulusaunaan. Ja varmaan siinä sitten lauleskellaan ja pelataan pelejä ja etsitään vaan sellaista yhteistä aikaa sitten. Joo, toivottavasti tästä tulee meille perinne ja saadaan viettää rauhallinen joulu täällä. No, kun ei kaivata enää niin hirveästi sitä hässäkään. Täältä toivottavasti kaikilla muillakin on sellainen ihan rauhallinen joulu, että me nyt ainakin täältä me helmestä joudutaan toivottaa hyvää joulua kaikille karavanareille. Joo. Ajakaahan varovasti. Ei ole mitään kiirettä. Voi tulla vaan tänne. Voi tulla tännekin. Mielisti. Niin,